poppamies Pitkäviha. Kötiimejä, onnenkeluja, päänahkoja. Toitko tilauksemme? Anna. Halpiana mä antaisin rahaa. Saattumoisin käteinen on vähän tiukallaan, mutta voi varmaankin myydä luotolla. Herra johtaja! Kuulen nyt, me ostetaan niin paljon, että me ansaitaan etuja. Pieni hetki, olen tulossa. No, mikä hätänä? Katsokaa itse. Eikös tuo ole poppamies Pitkäviha vihaisista karhuista? Juu, sama heppu. He antautuivat. He eivät tunne meidän kulttuuriamme. Olen pettynyt. Valitettavasti vankilamme ei voi ottaa intiaaneja. No, kurja tuuri. Heippa! Päästäkää minut, että voi syöttää hänelle juurensa! Päivää mahtava haukka. Mitenkäs rihkamakauppa käy? Kalpeanaavat ovat hulluna siihen. He ovat valmiita maksamaan omaisuuden matkamuistoista. Vaiti lojotti. Ajattelet vain rahaa. No kun kuu on pian täysi. Oi, poppamies, poppamies. Riittää! Sinua kutsuttakoon tästä edes raukaksi haukaksi. Poppamies Pitkäviha on puhunut. Hei! Näittekö te saman kuin minä? Etsitäpä sinulle vapaa selli. Poppamies Pitkäviha nukkuu tähtien alla. Kuka luulet olevasi? Säteen mukaan kaikki vangit. Kaipa me voimme tehdä poikkeuksen. Tuota tyyppiä ei kannata suututtaa. Sain loistoidean. Kaverataan hänen kanssaan. Uk! Keltapaidat haluavat liittyä kapinaan sinipaitoja vastaan. He yrittävät kahlita vapaan hengen. Poppamies Pitkäviha pitää pikkukoiran räksytyksestä. Hän hyväksyy tämän ehdottoman liiton. Mikäli he vain liittyvät heimoon. Olkoon, mutta sitten karataan. Ensinnäkin hyvän intiaanin on osattava kommunikoida muinaisella kielellä. Kirjoittakaapa laaksossa, lähellä suurta pyhää kaktusta. Puhveli ruokailee tovereittensa kanssa. Laumassa on yli 1000 päätä. Oi, pomo! Puhvelit ovat palanneet! Silmiä kirvelee. En kestä enää! Missä ne puhvelit ovat? Ruokkiakseen heimonsa ja kunnioittaakseen esi-isiään, intiaanin on osattava metsästää. Hyvä metsästäjä osaa liikkua vaiti ja iskeä varkain. Nyt taisi käydä toisinpäin. Seuraavaksi intiaani on verevä ja hänen suonissaan virtaa itse tuli. Antakaa palaa! Hei, kuka paras on? Hei, kuka voiton vei? Hei, kuka kruunataan? Hei, keitä hurrataan? Jee, karhu paras on! Jos läpäisette tämän kokeen, esi-isäni, hymyilevä hamsteri ja inisevä itikka toivottavat teidät tervetulleeksi heimoon. Mitä hän sanoi? En kuullut. Saavuttaaksenne täyttymyksen teidän on kesytettävä itse kuolematon taivas. Meidän kai pitää hypätä ja koskettaa maalia. Selvä. Averel, mene sinä ensin. Juhuu! Unohdit bensiinköyden. Minkä? Seuraava.
oikein? Vihaiset karhut ovat päättäneet haudata sotakirveen sinipaitojen. Hyviä uutisia! Olet vapaa! Sopimus on sitova. Oppamies on täten vapaa. Tämä on kunnianloukkaus. Pitkäviha ei voi hyväksyä rauhaa. Näytän heille, mihin minä pystyn. Meidän pitäisi jo painua tien päälle. Työt kutsuvat. Väärin! Koulutuksenne on vielä kesken. Te jäätte tänne. Kuule, me ollaan kärsitty ihan tarpeeksi ja ihan turhaan, joten vapauta meidät tai minä suotaan! Olen näköjään ottanut kalkkarokäärmeen povelleni. Nyt liikkumatta tai pistän rähinäksi! Mikä sille nyt tuli? Intiaaniteknologia toimii, kun sitä osaa käyttää. Petejä, annekeluja, päänahkoja. Toitko tilauksenne? 4 hassua hattua sekä sateenvarjoa. Millä aiotte maksaa? Käytö vesi.